No niin, nyt kun ollaan kaikki paikalla, niin voidaankin sitten ottaa puheeksi se syy, että miksi te olette täällä ylipäätään. Miksi pitkien pitää aina istua etupenkeillä? Mä en näe yhtään mitään. Voi tätä turhamaisuuden määrää. Jos olisin tiennyt, että joudun pulaa, niin olisin vain maksanut itseni pois tästä. Joudutan olemaan täällä näiden alhaisten oppilaiden kanssa. Pakko päästä kohta lenkille. Mä oon niin täynnä energiaa. Mun askelmäärä tällä päivällä on paljon pienempi kuin yleensä. Voi ei. Psst, Hunter. Mennäänkö salille tän jälkeen? Totta kai. Saanen pyytää hiljaisuutta. Olette kaikki täällä siitä syystä, että teillä on jäänyt rästejä ja kursseja suorittamatta tällä lukuvuodella ja olemme opettajien kanssa neuvotelleet tällaisesta ekstra kurssista, jonka avulla kaikki pääsette sitten läpi tämän lukuvuoden. Abby? Tosiaan, anteeksi keskeytys, mutta halusin vain korjata, että siis minullahan tosiaan ei ole jäänyt rästejä tai mitään kursseja suorittamatta tältä lukuvuodelta. Olen vain täällä, koska haluan olla. Aivan, eli korjaan, kaikki paitsi Abby ovat täällä, koska heillä on jäänyt kursseja suorittamatta, kuin olisittekin kaikki yhtä innokkaita kuin hän. Mutta tosiaan, päästäänkin sitten puhumaan tästä kyseisestä kurssista. Ollaanko me Pilsan tunnilla? Joka kasvattaa myös meidän kaikkien sisua, eli olisimme siis kaikki lähdössä yhtenä porukkana Brunswoodsin vuoristoon, kiipeämme sinne huipulle, tulemme alas ja saatte sitten kaikki siitä yhden kurssisuorituksen. Ja sillä pääsettekin sitten läpi lukuvuoden ja muistakaa kaikki, että otatte mukaan vain tarpeellista tavaraa ja paljon lämpimiä vaatteita. Matkahan siis kestää tosiaan noin 2 viikkoa. Hetkinen nyt sentään. Onko sä ihan sekasin? Mä en ainakaan ole lähes minnekään alpeelle. Siis enhän mä niinku, siis munhan manikyyri menisi ja mun kaikki vaatteet menisi ihan pilalle. Inhottavaahan tää on sanoa, mutta Destinillä on kyllä pointti. Eihän me voida lähteä luontoon vaan kesken lukuvuoden. Anteeksi, taas keskeytys, mutta siis miten tää liittyy oikein kouluopintoihin? Kun luulin, että... Anna kun arvaan. Luulit, että me luetaan kirja tai jotain. Oishan tää pitänyt arvata. Mä en luota enää ikinä mihinkään opettajiin. Entä me vähän huonokuntoisemmat? Entä sun terveysriskejä? Kiivetään alpeille? Siis kuvitelkaa, kuinka monta askelmäärää mä saisin. Hei Destiny, ota iisisti. Ei ne voi pakottaa meitä. Milloin syödään? Itse asiassa voimme pakottaa ja pakotammekin. Ja olisitte miettineet sitä ennen kuin aloitte lintsata tunneilta. Ja älkää huoliko, tapaturmien riski siellä vuoristossa on todella epätodennäköinen. Siellä ei ole tapahtunut lumivyöryä tai mitään vakavia lumimyrskyjä sitten 20 vuoteen, joten olette täysin turvassa. Ja sitä paitsi se kasvattaa kuntoanne sekä yhteistyökykyjänne. Jos kukaan teistä on koskaan käynyt leirillä, niin voittekin ajatella sitä vähän niin kuin leirinä. Milloin me sitten lähdetään sinne? Kiitos kysymästä, Connor. Lähdemme aamun koitteessa. Mitä? Mut eihän noin voi tehdä. Voi ihan hyvinkin. Olemme jo sopineet vanhempienne kanssa, että lähdette. Pääsette nyt vähän aikaisemmin pois koulusta. Ja suosittelen, että alatte heti miten pakata. Tää on ihan hullua. No niinpä. Minne me ollaan menossa oikein? Sun tosiaan pitäis kuunnella tunnella. Tule. Joo, me selitetään kaikki sulle matkalla. Onko se kunnossa? Vastaa mulle. Mä en voi uskoa tätä.
Mulla ja iskellä on paljon puhuttavaa. Oota rakas. Voi Destiny parkaa, sii et tottunut tällaiseen. Mutta tekstaa mulle heti, kun sä tuut kotiin, Johanna? No totta kai, besties. Tuu, mennään. Onkohan siellä missään laturipaikkoja? Anteeksi, herra Davidson. Tässä on käynyt jokin väärinkäsitys. Mä en ole varautunut tällaiseen. Mä ilmoittaudun kurssilla vain extra creditin takia. Ja mä en todellakaan siis ole mikään eräjorma. Valitan äpi, mutta kaikkien kurssille ilmoittautuneiden on pakko osallistua. Mulla on todella huono astma. Eihän ole. Kuunnelkaas. Vanhempani tietävät jo, että lähdette. He ovat tietäneet jo jonkin aikaa. Ja he kaikki kannustavat teitä lähtemään. Joten minulla ei ole mitään enää tehtävissä asian suhteen. Joten suosittelen nyt lähtemään kotiin ja pakkaamaan nopeasti. Niin mitä täällä tapahtuu oikein? Hei Lauren! Oisitko halunnut tulla tänä iltana meille yöksi? Me suunniteltiin tyttöjen kanssa, että me pidettäisiin pyjamabileet ja sitten aamulla mun iskä veisi meidät kaikki tavaroineen tänne koulun pihalle. Niin ois sitten kyyti myös kaikille. Sori tytsyt, mutta mulla on muita suunnitelmia. Mun pitää nyt kiiruhtaa kotiin niin, että mä voin pakata kaiken ja sitten mä aamulla ajattelen, että mä voisin polttaa kaloreita siinä samassa ja kasvattaa lihaksia, kun mä juoksen kouluun sen mun renkaan kanssa. Moikka! Toi se vaan jaksaa. Tästä tulee niin hauskaa. Ensimmäiseksi me vietetään tää yö yhdessä ja sitten me vietetään seuraavat 2 viikkoa yhdessä. Mä rakastan teitä! Eikö ton äänen voimakkuutta voi säätää mistään? Jep. Nähdään aamulla, kultsi. Tuokaa mulle mun käsivoide. No siis oisko liikaa pyytää ilman kostutin tuonne luokkaan? Ja mä voidaan laulaa nuotion äärellä, kertoa kauhutarinoita ja ruoka mitään kivaa muodaa täällä lautapelejä. Ja oho, sori Destiny. Katsoisit etees, mä oon nyt ihan rasvan peitossa. Ja pysy omalla reviirilläs. Voitteko uskoa noita ääliöitä? Anna lisää sitä vettä mulle. Tossa! Mä oon niin yllästynyt siihen, miten sä kohtelet mun ystäviä. Ja muita ihmisiä muutenkin. Sä et oo mikään prinsessa! Oi, sen tiedän kyllä. Mut et säkään millään älyllä loista. Joko sä oot vaan tyhmä tai sä et yksinkertaisesti tuon sun naurettavan naamion alta näe mitään milloin. En voi edes syyttää sua sun sokeudesta, mutta sun kaveris selvästi tönäisi mua. Hän kaatui vahingossa. Ai, olet yhä täällä. Kuules kuen, mä tiedän, että meille ei oo aina synkannu. Katsos, mä oon tällanen ja sä oot tommonen. Mut sun on korkea aika oppia, että raha puhuu. Ja mun perhe on rikas. Itse asiassa mä oon aika varma, että mun isä on meidän rehtorin kaveri. Joten mä voin saada sut erotettua. Noin vain. Joten kannattaisiko ehkä perääntyä? Okei, meillä onkin kiire. Joo, mennä pakkaamaan. Anteeksi, Destiny. Anteeksi. Mä pidän sun rusetista. Joten mikä meidän suunnitelma tän reissun suhteen on? 1. Puhu iskelle. Ja 2. Olen luultavasti huomenna jo lähdössä Lontooseen. Koska nyt siis come on, eihän meitä nyt oikeasti voi pakottaa tällaiseen. Niinpä. Et voi lintsata. Niin mä vähän ajattelinkin. Joten mä vain selitän opettajalle ja... Mitä? Valitan, mutta mitään ei ole tehtävissä. Puhuin rehtorin kanssa ja he kertovat, selittivät minulle, että ei ole enää mitään tehtävissä. Sinun on pakko mennä sinne, jos haluat päästä läpi. Sitä paitsi ajattelin, että se saattaisi virkistää sinua. Hei, onko tämä rusetti mielestäsi liian räikeä? Isi, sä et nyt ajattele järjellä. Mä en tule selviämään siellä. Kyllä sinä selviät, he pitävät sinusta huolta. Mutta kannattaa ehkä mennä pakkaamaan, koska lähdette aamulla huomenna. Mitä mun kuuluisi edes pakata sinne? Kysy palvelijalta, hän varmasti osaa auttaa. Isi, mä en ole samanlaista sakkia. Jos menet, niin laitan tilillesi rahaa.
Sä oot kyllä mulle velkaa ainakin tonnin. Ja muuten, ihan vaan by the way, toi rusetti on ihan liian iso sulle. Enhän sanonut teille, että lelut pitää jakaa keskenään. En muuten osta enää lisää. Kyllä, äiti. Nyt leikkikää kiltisti. Lukas. Moi, äiti. Missä iskä on? En oikeasti tiedä. Hän taitaa olla takapihalla. Olen ollut vähän kiireinen tänään. No joo, mä huomaan. Iskä, ootko sä täällä? Kos, poika. Ja mitäs teet täällä? Revin vain rikkaruohoja. Mikä tää reissu oikein on? Te olette ilmoittanut mut johonkin ihme kurssille, että me lähdetään 2 viikoksi tuonne Brownswoodsin vuoristoon tai jotain. Aivan, se on hyvää seutua. Olin siellä suunnilleen sinun ikäisenäsi myös reissussa. Se on hyvin kaunista aluetta. Mut iskä, entä mun tiimi? Mulla oli se suuri koripallomatsi tulossa, enkä mä edes pääse sinne enää. Ja mun tiimi tarvitsee mua. Voi Lukas, sinunkin on aika ymmärtää, että elämässä on muutakin kuin vain koripallo. Olen varma, että sinulla tulee olemaan hauskaa sillä reissussa. Halusit vain eroon yhdestä lapsesta, eikö niin? No, ehkä sillä oli vähän tekemistä päätökseni kanssa. Miten? Sinä saatoit! Ai, että miten minä saatoin? Sinähän se et ota tulevaisuuttasi tosissasi. Et suostunut kertomaan minulle, missä olit silloin, kun lintsasit, joten muuta vaihtoehtoa ei ole. Mutsi, mä en voi kertoa sulle. Mä oon selittänyt tän. Niin, näetkös, et kerro minulle enää yhtään mitään. Sinä et huolehdit tulevaisuudestasi, joten meidän täytyy tehdä sinun puolestasi, kun et pysty mihinkään. Katso nyt Oskariakin. Hän on vasta eskarissa ja osaa jo kirjoittaa ja lukea. Ketä kiinnostaa? Älä korota ääntä äidillesi. Mä en malta odottaa, että mä pääsen lähtemään. Abby, miten te saatoitte? Opettaja sanoi, että olitte jo keskustelleet tästä jo kauan aikaa sitten. Ja te tiesitte tästä ja silti ehdotitte kurssia mulle. Rauhoitu. Emme nyt oman ilkeytemme takia sitä kurssia sinulle ehdottaneet. Sinulla on ollut niin rankkaa lukiossa ja ajattelimme, että ehkä tämä kurssi saisi sinulle kavereita. Mä en halua, että te sekaannutte mun elämään. Kavereiden saanti on vaikeaa, mutta en usko, että tämä auttaa siihen mitenkään. Ja puolet ryhmästä ovat tuttuja. Tiedän, että kurssilla on ilmoittautunut entisiä kiusaajia, mutta ehkä asiat ovat toisin nyt. Ei, äiti. Eivät ne ole. En halua enää, että sekaannutte elämääni. Hei, kyllä se siitä. Palaa takaisin ennen kuin huomaatkaan, muru. Mutta äiti, entä jos meillä loppuu ruoka kesken? Ruoan säästö ja selviytymiskyvyt ovat käytännöllisiä taitoja. Ehkä se opettaa sinua selviytymään sitten, kun asut omillasi. Sano, että se ei ole totta, iso Veikka, että sä et ole lähdössä minnekään. Sorry, kiddo, mutta en voi sille mitään. Olen orja. No hei, kyllä se siitä. Mä tuun takaisin ennen kuin sä edes lasket 3. YKK. Älä ala viisastelemaan. Samantha, älä tarraudu veljesi. Hänen on suoritettava velvollisuutensa. Mut kuka pelaa mukaan Minecraftia, kun sä oot poissa? No äiti tietenkin. Älä viisastele! Au! Miltä susta on tullut noin vahva? Samantha, tule jo. Meidän pitää antaa hänelle rauha pakata. Niin. Veljellesi on tulossa rankat 2 viikkoa. Ja sitä paitsi me nähdään pian, ei se 2 viikkoa nyt niin pitkä aika oo. Onks liian myöhäistä pyytää anteeksi? Valitettavasti. Onnellinen rakas. Yritän olla joutumatta pulaan sillä retkellä. No, mä voin yrittää, mutta mä en voi luvata mitään. Minulla alkaa nyt työvuoro, mutta halusin vain sanoa, että turvallista matkaa, koska emme varmaan näe aamulla enää. Kiitti, Faija. Vihdoinkin voimme laittaa nuo skeittilaudat piiloon ainakin 2 viikoksi. Hei, skeittilautoihin ei kosketa. Aina voi toivoa. No, mutta minä menen laittamaan nyt evästä sinulle sitten junamatkaa varten. Sä siis oikeasti lähdet? Vaa! Voi hetsi, Emily, älä säikyttele mua enää tolla lailla. No, mulla
ehkä saattaa tulla ikävä sua. Mikä oli? Lupaa mulle, että sä tuut elossa takas kotiin. No ei, totta kai mä tuun. Mut meidän kesken? Jos mä kuolen, niin me saatte aika hyvät korvaukset siitä. Idiootti. Muista tuoda minulle huipulta taikakivi. Yes, mä oon. Taikakivi, taikakivi, taikakivi. Miksi on taikaa? Legendan mukaan kivi tuo rakkaus elämään onnea. Kyllä minä todella tarvitsen sitä, jos tahdon saada vaarisi takaisin. Mikä oli? Ei mitään, mene sinä hus pakkaamaan. Oitis. Mä en tuota pettymystä, mummi. Mä löydän sulle sen kiven. Minä todella tarvitsen sen kiven. Hyvä show, tyypit. Pitäisikö mun taputtaa? Heko. Pidetään hauskaa. Mä pidän hauskaa. Tää manga on tosi hyvä. Gwen. Sulla on vielä niin paljon opittavaa tyttöjen illoista. Mhm. Hei, mikä tää on? Tää oli sun lipas tossa, Ashley. Mikä tää on? Mä käytin pari viikkoa sitten mun iskän kanssa syömässä yhdessä ravintolassa ja sieltä sai tollaisia onnenkeksejä. Mä otin niitä muutaman mukaan, mutta toi oli näköjään kai unohtunut mun lipastoon. Mikä on onnenkeksi? No se on semmonen keksi ja sitten siellä sisällä on yleensä ennustus. Ennustus! Ennustus. No, pitäisikö meidän avata se? Huh? Mä avasin sen jo ennen kuin sä ehdit sanoa. Totta kai avasit. No, mitä sen lukee? Nauti elämän kauneudesta vielä kun voit. Mitähän se tarkoittaa? Ei mitään hajua, mutta kaverit. Tiedättekö mikä ei oo kaunista? Mun silmäpussit huomen aamuna, jos me ei mene nyt nukkumaan, koska kello on jo 2. No mut samaa mieltä. Sä voit nukkua Ashleyin vierestä tänä yönä, Sally. Ihan hyvinhän nää keksit on, mutta aika pölyistä. Mä en tiedä, kuinka kauan se on ollut siellä. Tuu, mennään nukkumaan.